Tervetuloa Unigrafian oivallusten muotoilijat podcastiin, jossa minä, Marjut Sadeharju ja asiantuntijavieraani pohdimme, miten tieto, teknologia ja design muokkaavat tulevaisuuden oppimisympäristöjä. Hyppää kyytiin nappaamaan parhaat vinkit oivalluksiin. Tervetuloa oivallusten muotoilijat videopodcastiin, Petri Hame, Intoliidin osakas ja johtava konsultti. Kiitos, kiva olla täällä. Kerro, mitä on konkreettiset hyödyt oppimismuotoilusta organisaatioille? No ensinnäkin ilmeisimpänä tietysti se, että sen avulla voidaan tuottaa tehokkaampia, vaikuttavampia oppimisratkaisuja. Eli yksi keskeinen lähtökohtahan siinä on toi käyttäjälähtöisyys, eli räätälöidään aina niihin käyttäjien todellisiin tarpeisiin niitä ratkaisuja. Sitten toisena pointtina voisi mainita ehkä ton, että se auttaa kehittämään ja sopeutumaan muutoksiin. Pystytään joustavia, skaalautuvia oppimisratkaisuja, jotka helpottaa sitten uusien toimintatapojen omaksumista ja soveltamista. Oppiminen ja osaamisen kehittäminen on myöskin vahva motivaatiotekijä, koetaan mielekkäänä ja se vahvistaa sitten henkilöstön sitoutumista, parantaa työntekijäkokemusta. Ja sitten tietysti sen avulla voidaan, kun luodaan osuvia ratkaisuja, niin seurauksena osaava henkilöstö, joka tuottaa parempia asiakaskokemuksia, enemmän innovaatioita ja sitä kautta myöskin ihan liiketoiminnallista hyötyä ja kilpailuetua. Mielenkiintoista. Miten tämmöinen oppimismuotoiluajattelu voidaan integroida osaksi strategista suunnittelua? No se onkin tosi tärkeä lähtökohta, eli oikeastaan aina kun lähdetään miettimään oppimisratkaisuja, niin ne kannattaa kiinnittää siihen organisaation strategiaan. Eli peilataan sinne tulevaisuuteen niihin tavoitteisiin ja mietitään, että mitä osaamista meiltä vaaditaan, että me päästään näihin tavoitteisiin. Sitten toisaalta se kolikon toinen puoli on se, että se pitäisi olla myöskin osaamisen johtamisen pitäisi olla vahvasti johdon agendalla ja osa sitä strategista johtamista ja suunnittelua ei vaan pelkästään esimerkiksi HR:n agendalla. Eli se on semmoinen niin kuin nämä molemmat puolet tavallaan liittyy siihen. Sitten ehkä vielä se, että jos ajatellaan myös semmoista systemaattista osaamisen johtamista ja kehittämistä, oppimisen edistämistä, niin että meillä on dataa, jolla me seurataan sitä kehitystä ja toisaalta sitten taas varmistetaan oppimismuotoilulla se, että oppimisratkaisut on monipuolisia ja houkuttelevia ja sitten vielä just se, että johdon ja esihenkilöiden esimerkki ja se, että se oppiminen kytketään myös siihen johdon agendalle ja strategiseen suunnitteluun, niin nämä kaikki yhdessä on semmoinen kombo, joka sitten auttaa tässä. Eli oppimista täytyy johtaa. Kyllä, joo, ehdottomasti. Strategisesti. Kyllä, joo. Anna joku esimerkki siitä, miten Intoliidillä ollaan tässä onnistuttu. Eli mitkä on ne keinot, jolla tätä sitoutumista ja oppimismuotoilua hyödyttämällä ollaan saatu ihmisiä oppimaan ja sitä kautta bisnestä kasvamaan tai muuttumaan? No yhtenä käytännön esimerkkinä me oltiin esimerkiksi suunnittelemassa Helsingin kaupungin oppimisarkkitehtuuria, jossa heillä oli tietyllä tavalla ehkä sellainen lähtökohta, että tehdään paljon ja oli ikään kuin strategisella tasolla osaamisen johtamisen malli, mutta se, missä koettiin niin kuin mitä koettiin tarpeen vahvistaa, oli kytkös sinne niin kuin tiimitasolle ja sinne arkeen. Ja tätä me lähdettiin työstämään sitten suunnitteluryhmän kanssa ja siellä tunnistettiin aika nopeasti, että esihenkilöt ja tiimin vetäjät on niin kuin avainroolissa tässä edistämässä sitä arjen oppimista ja osana tätä kokonaisuutta sitten muotoiltiin konkreettisia työkaluja, tavallaan niin kuin esihenkilön tämmöinen
jatkuvan oppimisen työkalupakki. Eli miten sitä voidaan ihan käytännössä viedä sinne arjen tasolle. Ja näin. Tässä yksi esimerkki siitä, että miten se kytketään sieltä strategiselta tasolta isossakin organisaatiossa ihan sinne arjen tiimitasolle. Mielenkiintoinen työkalupakki. Kerro vähän lisää. No se oli tietyllä tavalla niin kuin me hyödynnettiin niitä menetelmiä siinä sekä osin siinä työpajatyöstössä että osin sitten niin kuin kehitettiin niitä lisää. Ja siinäkin oli tietyllä tavalla just se käyttäjälähtöisyys ytimessä, minkälaiset menetelmät on mahdollisimman helppoja ottaa käyttöön siellä esihenkilön kiireisessä arjessa, ettei tarvitse käydä mitään koulutusta tai olla joku fasilitointiekspertti tai muuta, että eli aika sellaisia simppeleitä, helposti käyttöön otettavia, mutta kuitenkin sellaisia, mitkä edistää just sitä semmoista, että oppiminen siellä arjessa etenee ja se jatkuvan oppimisen kulttuuri vahvistuu. Yksi semmoinen niin kuin ehkä yleinen ongelma kautta linjanhan on se, että vaikka olisi halua ja tahtoa ja hyviä oppimissisältöjä, niin ei ole aikaa arjessa. Eli tämähän on yksi semmoinen, mikä sitten vaatii toisaalta ehkä semmoista vähän niin kuin rakenteellisia tai systeemisiä muutoksia. Jos nyt ajatellaan vaikka henkilöitä, jotka on vuorotyön piirissä, miten voidaan mahdollistaa heille ihan siellä työvuoroissa tapahtuva oppiminen. Ja toisaalta taas, miten voidaan sitä niin kuin niitä arjen yhteisiä tilanteita, tiimipalvereita tai muita, miten sieltä voidaan niin kuin löytää aikaa sille oppimiselle tai osaamisen jakamiselle ja oivalluksille. Eli se on mahdollista, mutta se vaatii kyllä sitten ihan myöskin sellaista systemaattisuutta ja suunnittelua. Muotoilua. Niin, nimenomaan. Mites kun mietitään, nyt ollaan aikamoisessa muutoksessa ja murroksessa, niin miten oppimismuotoilu voi tuoda jotakin hyvää siihen, että kun organisaation täytyy muuttua? Joo. No oikeastaan niin kuin kaiken muutoksessahan niin kuin kaiken pohja on oppiminen. Eli opitaan uusia tietoja, taitoja, toimintatapoja, mutta myös ajattelutapoja. Ja sitten toisaalta myös se poisoppiminen siitä vanhasta on tärkeä. Eli tietyllä tavalla on se sitten mikä tahansa organisaation muutos tai uusi järjestelmä tai joku muu muutostilanne, niin se oppiminen on sellainen tärkeä mahdollistava tekijä. Ja useinhan muutoksissa sitten kuitenkin semmoinen kipukohta tai kitkaa aiheuttava tekijä on esimerkiksi se, että ei ymmärretä niitä muutoksen syitä tai sitä tavoitetilaa, mitä kohti ollaan, miksi pitäisi tehdä näin. Ja silloin oppimismuotoilun keinoin voidaan ikään kuin auttaa ihmisiä oivaltamaan ja omaksumaan näitä toisaalta muutoksen syitä ja toisaalta niitä uusia toimintatapoja. Ja toisaalta sitten ehkä myöskin, että jos ajatellaan, että tehdään sitä ymmärrettävämmäksi palastelemalla kokonaisuutta osiin, tarjoamalla kohdennetusti tukea oppimisen keinoin, niin se myöskin vähentää muutosvastarintaa. Ja sitten vielä ehkä semmoinen, että ketterän oppimismuotoilun keinoin niin voidaan ylipäänsä vahvistaa sitä organisaation muutoskyvykkyyttä ja resilienssiä. Eli myös sellaisessa tilanteessa, missä me nyt jatkuvasti eletään, eli yhä kiihtyvän muutoksen pyörteissä, niin tietyllä tavalla pystytään ikään kuin, vaikka tulisi joku yllättäväkin kriisi, niin pystytään niin kuin nopeasti sitten reagoimaan siihen. Mitä se ketteryys tässä yhteydessä tarkoittaa? No tietyllä tavalla ehkä sitä, että me mietitään, huomioidaan näitä toisaalta hyödynnetään digitaalisuuden mahdollisuuksia, eli kaikki ratkaisut on helppokäyttöisiä, intuitiivisia, saavutettavia. Toisaalta myöskin se, että me niin kuin kaikessa tässä muotoiluajattelussa, myös oppimismuotoilussa se niin kuin käyttäjä ja käyttäjän tarpeet otetaan huomioon ja
osallistetaan myöskin henkilöt siihen suunnitteluun, jolloin me saadaan sitten myöskin semmoista sitoutettua ihmisiä mukaan siihen. Ja toisaalta sitten ne nopeat kehityssyklit, eli ei rakenneta liian isoja kokonaisuuksia, vaan lähdetään liikkeelle pienin askelin, tehdään pilotteja, opitaan ja kehitetään siinä matkalla. Iteroiden sitten. Joo, just näin. Joo. Onko tästä jotain esimerkkiä jostain onnistuneesta oppimismuotoilun käytöstä muutoksen mahdollistamiseksi? No niin kuin sanottu, tietyllä tavallahan toi niin kuin oppiminen on aina niin kuin muutoksen mahdollistaja ja sitten on tietysti vielä niin kuin oma se, että miten voidaan sit sitä niin kuin vaikka muutosjohtamisen taitoja vahvistaa sillä tavalla esimerkiksi organisaatiossa. Tässä me ollaan oltu kyllä myös esimerkiksi tuon HY Plusan kanssa kehittämässä tämmöistä muutosjohtamisen valmennuskokonaisuutta, jossa on hyödynnetty sekä tämmöistä perinteisempää lähiopetusta ja itseohjautuvasti suoritettavia digitaalisia sisältöjä ja kuitenkin niin, että se kokonaisuus ensinnäkin, että osallistujat työstää siinä omaan organisaatioon liittyvää konkreettista muutosprojektia tai hanketta. Siinä on vahva kytkös siis arkeen ja siihen käytännön tekemiseen ja sitten myös vertaisoppimista, eli siihen kuuluu myöskin sparrailu sitten pienryhmissä tässä kokonaisuudessa. Tässä nyt oli yksi esimerkki semmoisesta toteutuksesta, jossa sitten niin kuin, siinä on vähän niin kuin learning by doing ja sitten kuitenkin sekä tietoa, teoriaa että käytännön tekemistä ja vertaisoppimista integroitu kaikkea yhteen. Mielenkiintoista. No nyt meillä on teknologinen murros käynnissä ja digitalisaatiokin on niin kuin saatu vietyä meidän arkeen, niin miten tämä niin kuin oppimismuotoilun näkökulma näissä digitaalisissa ympäristöissä, että meillä on tällä hetkellä tosi paljon sisältöjä ja tekoäly tuottaa niitä hirvittävällä vauhdilla lisää. Eli miten me saadaan oikeasti se käyttäytymisen muutos aikaiseksi, että kun meillähän on paljon tietoa esimerkiksi terveysvaikutuksista ja urheilusta ja tällaisesta, mutta silti me ei käydä kuntosalilla. Eli miten me saadaan tämä niin kuin vietyä sinne arkeen? Joo, se on kyllä myös hyvä kysymys. Toisaaltahan meillä on tosiaan niin kuin nyt enemmän mahdollisuuksia kuin koskaan ja silti tuntuu, että jos me puhutaan niin kuin teknologian hyödyntämisestä tai digioppimisesta, niin ehkä vieläkin ollaan kuitenkin vähän siinä, että sitä ajatellaan vähän turhan kapeasti, että se on sitten niin kuin, jos mä vähän kärjistän, että se on niin kuin Teams-luentoja ja PowerPointteja, jotka on pudotettu jonnekin verkkolevylle tai oppimisympäristöön. Eli tietyllä tavalla siinä on kuitenkin se, että oppimismuotoilun keinoin nimenomaan voidaan suunnitella sellaisia ratkaisuja, että me saadaan niin kuin monipuolisesti hyödynnettyä niitä digitaalisuuden mahdollisuuksia. Voidaan tehdä erilaisia pelillisiä elementtejä tuoda mukaan tai interaktioita. Ja tietysti sitten vielä niin kuin VR ja AR, siis virtuaalitodellisuus, lisätty todellisuus, jotka nyt on ollut sinänsä aika paljon jo keskustelussa, mutta ehkä ei kuitenkaan ihan niin kuin tehneet sellaista odotetun kaltaista läpimurtoa niin kuin oppimisen kentällä, mitä ehkä ennakoitiin. Mutta sillä saralla tapahtuu myös paljon ja nyt esimerkiksi niin kuin vaikkapa myöskin erilaiset digitaaliset kaksoset tai simulaatiot tarjoaa ihan uusia mahdollisuuksia myös tämmöiseen niin kuin käytännönläheiseen ja kokemukselliseen oppimiseen myös virtuaaliympäristössä. Ja sitten toinen ehkä just toi tekoäly ja data ja analytiikka, jota saadaan paljon nyt näistä oppimisympäristöistä irti, niin sehän toisaalta mahdollistaa sen entistä tarkemmin räätälöidyt oppimiskokemukset. Ja siinä tullaan ehkä tähän, mihin sä viittasit, että sen sijaan, että meillä on vaan hirveä määrä kirjastossa jotain kamaa, niin sä saat on mahdollista tuottaa yhä tarkempia suosituksia sen käyttäjän tarpeeseen, mikä sitten tietysti niin kuin vahvistaa, lisää sitä todennäköisyyttä, että se kohdentuu oikein. Kohdentuu oikein, se tulee tarpeeseen ja silloin henkilö on myöskin motivoitunut käyttämään sitä.
Ja ehkä yksi sellaisena vielä sisällöntuotannon näkökulmasta, että nykyisin alkaa olla useimmissa noissa oppimisympäristöissä myöskin aika kattavat tekoälypohjaiset työkalut siihen sisällöntuotantoon, mikä sitten taas nopeuttaa, helpottaa, tehostaa sitä laadukkaan oppimissisällön tuotantoprosessia. Ne ei hoida sitä hommaa nappia painamalla, että sitä inhimillistäkin panosta vielä tarvitaan, mutta niin kuin sanottu, niin se tuo kyllä ihan uusia mahdollisuuksia tuohon noin. Ja ehkä just se semmoinen, niin kuin, että teknologia mahdollistaa asioita myös sen suhteen, että voidaan niin kuin integroida sitä oppimista semmoisina vaikkapa mikroannoksina sit sinne arkeen niin, että se on just silloin käytettävissä, kun on se sopiva hetki sitä käyttää. Että, kyllä mä sillä tavalla niin kuin näkisin, että niin kuin sanottu, niin siinä on vielä paljon hyödynnettävää potentiaalia. Ja niin kuin kaikessa, tämäkin vaatii tosiaan sitä muotoilua, että ihan vielä nappia painamalla se homma ei hoidu. Tekoälyagentti ei vielä ota ohjia käsiin. Että... Ei ihan vielä, ehkä sekin päivä koittaa. Ei. Teillä oli mielenkiintoinen projekti Etelä-Afrikassa. Kerro vähän siitä. Niin, me ollaan mukana tämmöisessä Helsingin yliopiston johtamassa ja Business Finlandin rahoittamassa DAIA-hankkeessa, tulee sanoa sitä Digital Academies in Africa, 2-vuotinen hanke, jossa pyritään yhteistyössä ja kohdemaana on nimenomaan Etelä-Afrikka kehittämään uudenlaisia digitaalisia oppimisratkaisuja siihen paikalliseen markkinaan ja osaamistarpeisiin. Eli siellä on todella paljon haasteita osaamisen kehittämisen kanssa, paljon esimerkiksi nuorisotyöttömyyttä ja sitten ehkä myös tämmöistä kohtaanto-ongelmaa, että henkilöt, jotka valmistuu oppilaitoksista, niin ei kuitenkaan oikein ne taidot vastaa työelämän tarpeita ja näin. Meillä on erityisesti tässä tietyt teollisuuden sektorit fokuksessa, muun muassa vesi, rakennettu ympäristö, kaivannaisteollisuus tässä on monialaista yhteistyötä sekä yliopistojen ja muiden korkeakoulujen sekä suomalaisten että paikallisten että sitten yritysten välillä. Meidän fokus ja tavoite siinä on nimenomaan kehittää edelleen meidän digitaalista akatemiakonseptia, testata sitä paikallisissa olosuhteissa ja sitten vielä me ollaan tässä yhteydessä myös kehitetty tämmöistä virtuaalista Living Lab-konseptia, joka sitten yhdistettynä tähän digitaaliseen akatemiaan mahdollistaa sitten sen, että voidaan esimerkiksi just erilaisia simulaatioita tai yhdessä oppimista labra-tyyppisesti, niin myös virtuaalisesti sitten testata ja edistää. Mielenkiintoinen hanke ja ihana kuulla, että siellä on innovoitu uutta. Joo. Yksi, jota tässä niin kuin sivuttiinkin hetkellisesti, oli tämä oppimismuotoilun vaikuttavuus ja se, että jos investoidaan paljon, sanotaan nyt vaikka tekoäly- tai virtuaaliympäristöihin, jotka on investointeina aika kalliita, että miten sieltä saadaan sitten dataa siitä, että onko se ollut vaikuttavaa, pystytäänkö tätä ylipäätään mittaamaan? Joo, se on hyvin mielenkiintoinen ja monitahoinen kysymys samalla. Eli me ollaan tehty sen kanssa työtä paljon. Me ollaan sovellettu Jack Phillipsin kehittämää ROI-mallia, Return on Investment, jossa on 5 tasoa. Ja toi vaikuttavuuden mittaaminen on sellaista, että se tapahtuu ajassa, eli sen tarkka mittaaminen vaatii sitten aikaa, mutta periaatteessa tämä 5-tasoinen malli, mitä me ollaan sovellettu, niin lähtee liikkeelle siitä, että 2 ensimmäistä on sellaista, mitkä tapahtuu oikeastaan aika lähellä sitä, joko suoraan sen oppimistapahtuman yhteydessä tai heti sen jälkeen. Eli reaktiot, kysytään, että mitä mieltä oppijat oli siitä ohjelmasta. Ja sitten toinen on se
että saavutettiinko oppimistavoitteet, jota voidaan sitten mitata esimerkiksi erilaisilla testeillä, lopputenteillä tai harjoitustehtävillä tai tämän tyyppisesti, että havainnoidaan, että se oppi on mennyt perille. Mutta sitten kun me mennään kolmannelle tasolle, joka on soveltaminen, eli miten se oppi siirtyy arkeen, mikä muuttuu sen oppimisintervention seurauksena, niin sitten homma muuttuu mielenkiintoisemmaksi. Ja esimerkiksi nyt vaikka, että jos meillä on joku johtamisvalmennusohjelma ja X10 esihenkilöä käy sen läpi, niin useinhan se jää organisaatiossa siihen, että vedetään rastiruutuun ja raportoidaan, että hyvä, nyt me ollaan tehty valmennustyötä ja osaaminen on kehittynyt ja uskotaan, että sillä on positiivisia vaikutuksia. Ja sehän on hieno juttu, mutta nyt se haaste on, että miten me päästään kiinni niihin vaikutuksiin. Ja tämä vaatii sitten myöskin aikaa, eli tietyllä tavalla, kun se esimerkiksi tästä esimerkkin tyyppinen valmennusohjelma on ohi, niin ehkä semmoinen puoli vuotta vähintään, jotta me nähdään jotain tuloksia. Ja yksi tapa päästä tähän kiinni on sitten tämmöiset vaikka 360-tyyppiset arvioinnit, jossa sitten sekä alaiset kollegat että henkilö itse, että oma esihenkilö arvioi sitä kehitystä. Ja täten ennen ja jälkeen arvioi, sitten me nähdään siitä, että mihin suuntaan ne menee, miten muut havainnoi sen esimerkiksi johtamisessa tapahtuneen muutoksen ja näin. Sitten se nelostaso on sitten nuo liiketoimintahyödyt, eli miten se vaikutti se oppiminen liiketoiminnan tuloksiin. Ja siinä voidaan niin kuin hyödyntää sitten näitä liiketoiminnan avainmittareita, erilaisia vaikka tuottavuutta, asiakastyytyväisyyttä, innovaatioiden määrää tai tämän tyyppisiä. Ja sitten 5. taso on tämä taloudellinen tuotto, eli tämä return on investment. Ja siinä yksinkertaisuudessaan arvioidaan se rahallinen arvo sille tai hyöty siitä, mitä koulutuksesta on saavutettu verrattuna sitten siihen kustannukseen, mikä se on ollut. Ja toisissa tapauksissahan tämä on ehkä vähän suoraviivaisempaa ja helpompaa, tämä taloudellisen hyödyn arviointi, jos me puhutaan vaikka myynnin kehittämisestä tai projektitoiminnan kehittämisestä, voidaan arvioida vaikkapa projektien läpimenoaika, jos se lyhenee tai reklamaatioiden määrä vähenee, silloin selkeä rahallinen arvo, jota voidaan siinä käyttää. Mutta kaikissa tapauksissa se ei ole niin suoraviivasta eikä helppoa. Toisaalta esimerkiksi niin kuin ihan kaikissa oppimistapahtumissa ei ole ehkä tarkoituksenmukaistakaan arvioida kaikkea näillä 5 tasolla. Siinä voi olla, että vähempi riittää, eli sitäkin on tietysti hyvä suhteuttaa. Mutta tosiaan, että ehkä haasteena tässä on se, että tämä rahallistaminen ei ole aina niin helppoa, jos vaikka työntekijöiden sitoutuminen kehittyy, niin mikä on se rahallinen arvo, miten me voidaan sitä arvioida. Sitten toinen on tämä näytön aste, eli miten me voidaan osoittaa, että tämä positiivinen vaikutus johtuu nimenomaan tästä osaamisen kehittymisestä ja meidän niin kuin oppimisinterventiosta, eikä jostain muista tekijöistä. Sitten 3. ehkä semmoinen haaste on, että se tosiaan edellyttää pitkäjänteistä datan keräämistä, jotta me saadaan luotettavasti tuo arvioitua. Mutta tästä huolimatta sitä kannattaa tehdä ja sitä kohti pyrkiä, koska se on ensinnäkin omanlaisensa oppimisprosessi, kun lähdetään miettimään näitä vaikutuksia ja vaikuttavuutta. Ja toisaalta se voi auttaa jo siinä vaiheessa, kun me suunnitellaan jotain vaikka laajempaa koulutusohjelmaa, eli me tehdään niin kuin valistuneita arvauksia siitä, että mikä tämän taloudellinen hyöty voisi olla. Se auttaa meitä määrittämään, että mitä dataa me tarvitaan sen osoittamiseen. Ja parhaimmillaan se auttaa myös perustelemaan sen ikään kuin investointina vaikkapa johtoryhmälle. Et siinä mielessä niin se ei ole ainoastaan sellaista, että me nähdään ne tulokset sitten vasta joskus vuoden tai 2 päästä, kun me saadaan sitä dataa. Eli arviointi on vähän niin kuin jatkuvan kehittämisenkin työkalu. Kyllä, joo. Ja se auttaa myöskin niin kuin tunnistamaan, niin kuin että miten ja miksi tietyt ratkaisut sitten ehkä toimii oppimisen suhteen. Niin, ja sitten tekemään tarvittavia liikkeitä ketterästi kesken matkaakin. Just näin. Että siinä mielessä se on just kanssa. Ja sitten näitä laadullisia kriteereitäkin, että vaikka niitä voi olla vaikea muuttaa, niin kuin ikään kuin eikä kaikkea ei tarvitsekaan muuttaa, että niillä on niin kuin rahallinen arvo, mutta niitä on silti tärkeää seurata vaikkapa just se sitoutuminen tai muut tällaiset, joita voidaan sitten myöskin vaikkapa erilaisilla
kyselyllä tai haastattelulla tai muilla keinoin niin kuin sit kuitenkin näitä laadullisiakin kriteereitä ikään kuin seurata niitä vaikutuksia. Mielenkiintoista. No miten erilaiset oppijat, eli oppimisessahan on niin kuin, kun se on niin monimutkainen ilmiö ja vähintäänkin yhtä monta oppijaa on oppimismuotoilun tarvitsijaa, niin miten tällaista, niin kuin, mua kiinnostaa henkilökohtaisesti se, että miten me saadaan niin kuin oppimisesta sellainen niin kuin henkilökohtainen kokemus, joka vastaa niin kuin mun tarpeisiin siinä hetkessä. Joo, no sehän on tavallaan just oppimismuotoilun ytimessä voisi ajatella, että se semmoinen tosiaan niin kuin käyttäjälähtöisyys, eli tietyllä tavalla, että ensinnäkin se, että jos me ajatellaan perinteisesti näitä erilaisia, ihmiset on erilaisia oppijoita, toiset oppii visuaalisesti ja toiset kuulovaraisesti ja toiset tekstin pohjalta tai kirjoittamalla. Eli tietyllä tavalla niin kuin, varmistetaan, että meillä on monikanavaisesti ja monipuolisesti näitä eri sisältöjä niin, että käyttäjät voi valita sen itselleen parhaiten sopivan. Sitten toinen näkökulmahan tähän on myös se, että on mahdollisuus edetä omaan tahtiin, huomioidaan se oma ikään kuin taitotaso ja ehkä myös se tuen määrä, mitä tarvitaan. Toiset on hyvin itseohjautuvia ja haluaa olla sitä, toiset taas tarvitsee hyvinkin paljon tukea siihen oppimiseen. Ja sillä tavalla, että varmistetaan, että meillä on niin kuin tukea sitten erilaisiin tarpeisiin. Toisaalta sitten on myöskin, jos ajatellaan sitä että saavutettavuus kaikissa ratkaisuissa, varsinkin myöskin digitaalisen oppimisen suhteen, eli huomioidaan myös, jos on erilaisia rajoitteita vaikka näön tai kuulon suhteen, että nämä on kaikki niin kuin myöskin toimii eri käyttäjäryhmille. Ja se, että meillä on vaikkapa niin kuin selkeä ja intuitiivinen käyttöliittymä, joka sitten myöskin auttaa vähentämään kognitiivista kuormitusta esimerkiksi. Ja ehkä vielä yksi se näkökulma, että kun me puhutaan oppimismuotoilusta, niin ei puhuta pelkästään tällaisesta muodollisesta oppimisesta, vaan huomioidaan myös se semmoinen, että miten me tuodaan vuorovaikutus siihen yhdessä oppiminen, on se sitten jotain mentorointia tai yhteistä sparrailua, pienryhmä oppimista. Ja toisaalta sitten se integrointi tiivisti siihen arjen tekemiseen, joka sitten auttaa myöskin siinä, että se niin kuin, yhdistyy todellisiin tilanteisiin ja haasteisiin. Nämä kaikki autenttisesti. Vahvistaa myöskin sitä motivaatiota ja sitä, että sitä ei koeta niin kuin ikään kuin jonain irrallisena, erillisenä tapahtumana. Ei oppimista oppimisen vuoksi, vaan heti käyttöön. Joo, just näin. Miten tekoa, miten sä näet vähän niin kuin tästä, kun puhutaan näistä virtuaalista oppimisympäristöistä ja sisällöntuotannosta, niin mihin sä näet, että tekoäly asettuu tässä? Minkälaisena työkaluna tai partnerina tai kumppanina tai apurina te koette sen siellä Intoliidillä? No täytyy sanoa, että kyllä se on ihan niin kuin päivittäisenä tämmöisenä sparrauskaverina jo nyt. Eli siinä on niin kuin monia eri lähestymiä, ihan niin kuin alkaen vaikkapa siitä rakenteen suunnittelusta tai käsikirjoituksesta tai sitten toisaalta hyödynnetään myös vaikkapa niin kuin tekoälypohjaisia videoita, jossa sitten tällaisia toimii esimerkiksi tämmöisenä explainer-videoissa hyvin. Ja sitten ehkä yksi semmoinen, että nämä tekoälypohjaiset käännösohjelmat on kehittyneet, eli myös personointi, lokalisointi, eli saadaan saman tien aika kustannustehokkaasti toteutettua eri kielille, eri kohdealueille sisältöjä ja tällaista, että kyllä tämä tulee varmasti vaan niin kuin vahvistumaan jatkossa. Siitä on tietysti just tämä niin kuin suositukset ja se analytiikan hyödyntäminen. Yksi mielenkiintoinen osa-alue, missä tekoäly näyttelee jo roolia, on sitten tämmöiset niin kuin virtuaalivalmentajat esimerkiksi, jonka kanssa sä voit keskustella ja se voisi sparrata sua matkan varrella. Tästäkin on jo esimerkkejä, että tämän tyyppiset ratkaisut tulee niin kuin yleistymään ja niiden niin kuin laatu paranee.
Joo, tuossa on mielenkiintoinen kehityskulku. Mä oon itse tästä todella kiinnostunut, että miten se saadaan se kontekstin ymmärtäminen sille, että kun generatiivinen tekoäly on niin kuin, se on generatiivinen, niin. Eli se on aika yleistä, mitä siellä on, että miten se saadaan räätälöityä siihen tietyn yrityksen kontekstiin ja tuomaan sitä niin kuin sisältöä, joka on sieltä niin kuin kuranttia ja ajankohtaista ja tarpeellista ihmisille. Joo, no se onkin yksi oleellinen kysymys, että se kohdennus ja se taustadata, että yksi ihan hyvä esimerkki ja mielenkiintoinen tästä on tässä meidän DAIA-hankkeessa mukana myös DeepLead-niminen yritys, jonka kanssa me ollaan myös tehty yhteistyötä, niin kun he on toimineet jo 30 vuotta ja he siis tekee johtamisvalmennuksia ja heillä on laaja tietokanta sen kautta, kun ovat vuosia näitä tehneet, jota ovat käyttäneet sit opetusmateriaalinen tekoälylle. Ja heillä nimenomaan on heidän digitaalisessa akatemiassa myös tämmöinen virtuaalivalmentaja. Ja siitä vain esimerkki, että se tavallaan se vuosien aikana kerrytetty data, joka on sitten kuitenkin semmoista niin kuin kohdennettua heidän niin kuin valmennuksistaan johdettua dataa, niin toimii semmoisena, mikä sitten taas auttaa, että se tekoäly pystyy ammentamaan sieltä ja antamaan järkeviä suosituksia, eikä vaan esimerkiksi yleisellä tasolla. Mielenkiintoista. Tähän lopuksi vielä, jos olisi yrityksessä, jossa haluaisin käyttää oppimismuotoilua, niin miten pääsisin liikkeelle? Anna 3 vinkkiä. Okei. No mä voin heittää vielä bonuksena 4. Eli ensinnäkin on se, mistä puhuttiin aikaisemmin, se, että lähdetään liikkeelle strategiasta. Mitkä on ne niin kuin ison kuvan tavoitteet, mihin suuntaan organisaatio menee ja mikä on semmoista niin kuin tärkeää, kriittistä, oleellista osaamista, mikä mahdollistaa sen, että päästään niihin tavoitteisiin. Se on niin kuin ykkösasia, että kiinnitetään ne vahvasti sinne liiketoimintaan ja strategisiin tavoitteisiin. Sitten 2. se, että tunnistetaan ne erilaiset oppijat, erilaiset kohderyhmät ja niiden tarpeet. Ja tässä voi sitten lähteä liikkeelle esimerkiksi niin kuin hyödyntämällä olemassa olevaa henkilöstödataa, mutta myöskin palvelumuotoilun menetelmiä, tekemällä haastatteluja, havainnointia ja näin poispäin. Sitten 3. se, että lähdetään suunnittelemaan semmoisia monimuotoisia, joustavia oppimisratkaisuja, hyödyntään digitaalisuutta, mutta ei unohdeta sitä yhdessä oppimista eikä työssä oppimista, eli se vahva kytkös sinne arkeen. Ja sitten ehkä siinä bonusvinkkinä, että jos se tuntuu kauhean isolta kakulta ja palalta purtavaksi, niin kannattaa lähteä pienesti liikkeelle. Eli kokeilen eteenpäin pienillä piloteilla ja siitä sitten seurata, kerätä palautetta ja säätää niitä ratkaisuja sen mukaisesti. Eli tämä ei ole kuitenkaan mikään tämmöinen projekti, vaan ikään kuin tapa ajatella ja jatkuvasti kehittyvä prosessi. Kiitos Petri. Kiitos.